Heippa! Tänään on torstai 28. päivä helmikuuta, eli tää on se päivä, kun tää mun ralliseikkailu alkaa. Ja, me ollaan nyt Maunon kanssa Joensuun lentokentällä. Me otetaan täältä Reeta kyytiin ja sitten me ajetaan Tuupovaaraan. Ja siellä mä nyt näen sit ekan kerran sen Clion, millä mä sitten ylihuomenna ajan tän elämäni ensimmäisen rallin. Joo, tällä videolla te näette, että miten ne ensi testit ja ensimmäiset ajokilometrit suju Cliolla. Me saadaan mennä. Tuliko se keessi sieltä jo? Ei. Joo.
Okei, nyt me ollaan Reetankaa hotellilla ja tää mun eka rallittelupäivä on oikeesti mennyt mun mielestä ihan hyvin. On ollut ihan superkivaa ja se autolla ajaminen siis niin kuin, mun mielestä periaatteessa jopa onnistu välillä. Sitten lopuksi mä ajoin kyllä vähän ojaa, mutta en mä tiedä, ehkä parempi, että mä oon tehnyt sen tänään eikä sitten lauantaina. Ja huomenna meillä on nuotituspäivä ja sitten tosiaan lauantaina ajetaan kilpaa. Ja niin, en mä tiedä, ihan supersiistii. Vai mitä mieltä sä oot, Reeta? No mun mielestä se on kans ihan siistii, että en oo kyllä vielä kertaakaan ajanut tai päässyt ole kyydissä niin, että etuvetosella V1600 autolla, eli vakioautolla, ajetaan niin paljon sladissa. Mutta siis tosi hyvillä fiiliksillä. Kiva viikonloppu tulossa. Joo, siis se oikeasti meni vähän sivuluisuun, mikä oli mun mielestä ihan superhienoa. Jes, mut muistakaa katsoa seuraavakin video, koska sit siellä me ollaan tosi toimissa.